Morjesta päivää ja tervetuloa hei uusimman videon pariin. Ja tänään me esitellään teille kuhan pilkintäsetti. Elikkä myynnissä on ollut tällainen pilkkisetti, mihin kuuluu vaakamallin kela, jämäkkä kuhan pilkintään tarkoitettu pilkkivapa sekä sitten totta kai alumiinista valmistettu jasu pystypilkki. Ja lähdetään ihan perusteista käyntiin, kuinka tämä setti laitetaan kalastuskuntoon. Sen jälkeen käydään muutamalla sanalla läpi, mitä tarvikkeita me tarvitaan jäällä. Ja sitten katsotaan, miten se pilkintä käytännössä tapahtuu. Ei muuta kuin pysy mukana. Eli nyt kun tämä setti on kaupassa, tästä poistetaan ensin tämä nippuside. Eli nippuside on sitä varten, että se ei lähde tämä kela vahingossa kenenkään matkaan tästä vavasta. Eli ensin poistetaan puukolla tai leikkureilla tämä nippuside täältä. Näin. Sen jälkeen kelan saa tästä vavasta irti. Sitten mä otan vavasta täältä vielä täkin pois. Näin. Ja täällä lukee jasu kelapilkkisetti kuhalle vaakamalli. Tässä vavassa on kelakiinnitys tämmöisillä liukuvilla muoviholokeilla. Ja näiden avulla me voidaan säätää kelan paikka haluttuun kohtaan. Jotkut haluaa pitää sen täällä takana, jotkut ihan edessä. Mä pistän itse tähän puoleen väliin, niin siinä on sitten tilaa molemmin puolin käsitellä. Sitten nämä kelan pidikkeet, niin näissä on tämä iso kolo ja sitten täällä toisella puolella on tämmöinen litteempi kolo. Ja mitä se tarkoittaa, että nyt kun tämä vaakamallin kellassa on tämmöiset litteet metallit, niin se jää löysäksi, jos me pistetään se tällä perinteisellä tyylillä. Tässä mallissa käännetään ympäri, eli pistetään tänne litteempään kolo näin. Ja samalla lailla täällä käännetään ympäri ja pistetään näin. Niin nyt se istuu kela tähän vapaan kuin tatti. No mitä varten sitten nämä leveämmät on? Eli jos joku haluaa joskus käyttää toisen tyylin kelaa. Tässä on esimerkiksi perhomallin kela, niin tämän kelan jalka on paljon paksumpi. Niin silloin tämä kiinnittyy tähän vapaan tällä leveämmällä aihiolla. Nyt se pysyy siinä kiinni. Ja sitten kun me käytetään tätä setin mukana tullutta vaakamallin kelaa, niin silloin tämä kiinnitin käännetään ympäri. Eli nyt kun kela laitetaan paikoilleen, katsotaan, että tämä siiman ohjain rengas, niin se osoittaa ylöspäin ja on sitten samassa linjassa kuin vaparenkaat. Sen jälkeen kun kela on paikallaan, niin me voidaan kiinnittää se näillä muoviholokeilla. Nyt se pysyy tukevasti, kun se on sieltä litteämästä päästä pistetty kiinni. Ja vielä varmistus. Vaparenkaat, siimanohjain kulkee samassa linjassa. Nyt kun kela on kiinnitetty, niin seuraavaksi me aloitetaan sitten siiman puolaus. Ja nyt kun puhutaan kuhan kalastuksesta, me käytetään kuhan kalastuksessa niin 0,30 millistä monofiilisiimaa. Näitä löytyy ihan talvikalastukseen tehtyjä, mutta siihen sopii mikä tahansa monofiili, mihin sä luotat ja mikä kestää kesäkalastuksessa. Eli kunhan tässä paketissa lukee 0,30 ja monofiili ja sitten se kestävyys on vetolujuus yli 10 kiloa, niin siihen pystyy luottamaan. Ja otetaan täältä sitten siiman pää. Pujotetaan se tästä paketista läpi. Näin. Sen jälkeen sitten työnnetään siima myös täältä siimanohjain reiästä kelalle. Ja sitten me sidotaan se tänne puolan pohjalle. Siinä on eri konsteja, millä sen saa kiinnitettyä. Mutta nyt kun on tämmöinen pikkasen periksi antava monofiilisiima, niin se voi tänne puolan pohjalle solmia ihan perinteisellä solmulla, eli se on nyt kaksi kierrosta kierretty sieltä ympäri.
Sen jälkeen pistetään yksi niin sanottu umpisolmu vähän niin kuin kengän nauhoja sitois. Ja sit mä teen tähän 5 kierrosta. Kieritän tätä siiman päätä tämän pääsiiman ympäri. Ja sen jälkeen mä pujotan sen täältä reiästä tänne siiman lenkkiin ja sitten vielä kerran takaisin. Ja nyt mä kiristän tämän solmun tänne puolan pohjalle. Se jäi sinne. Ja sitten me voidaan tämä ylimääräinen siimanpätkä napsauttaa poikki. Nyt meillä on monofiilisiima kiinnitetty tänne puolan pohjaan. Ja sitten me aloitetaan puolaamaan. Tämän rulla voi antaa kaverille, pistää kynän tästä läpi ja se pitää kiinni ja pikkasen kiristää. Mä pistän sen nyt näissä olosuhteissa tuonne jalkojen väliin. Ja alan sieltä sitten kelailemaan. No sit seuraavaksi kysytään, että kuinka paljon sitä siimaa tänne kelalle pitää laittaa. Sanotaan, että sinne riittää maksimissaan se 50 metriä. Eli tämmöisessä normaali virvelisiimarullassa on noin 150 metriä sitä siimaa. Ja pistää sen 50 metriä, niin siitä jää sitten vielä kahdelle muulle setille siima, tai sen voi sitten myöhemmin vaihtaa. Eli harvoin tilkitään yli 20 metrin vedessä, niin pärjätään ihan hyvin sillä 50 metrillä koko kausi. Yleensä ne tilkkisyvyydet on 3-15 metriin, niin ihan älyttömiä ei tarvi, mutta kelaillaan puolaa ja siinä ei tarvi sen enempää ohjailla, että se tasoittuu tohon sitten itse. Noin. Sen jälkeen, kun kelalla on haluttu määrä siimaa, pätkästää siima poikki. Ja nyt tänne siiman päähän me laitetaan pikalukko. Eli niin sanottu viehelukko, mihin on sitten helppo vaihtaa ne vieheet. Eli otetaan täältä lukko. Ja sitten sidotaan se tähän siimaan. Eli työnnetään kerran läpi. Sitten työnnetään toisen kerran. Me saadaan tähän lenkki. Nyt mä pyöritän tämän siiman pään 5 kertaa tämän pääsiiman ympäri. Näin. Ja sitten mä pujotan tämän siiman pään näistä molemmista lenkeistä läpi. Otan tuosta juuresta kiinni ja sit kiristetään. Ja ennen lopullista kiristystä, niin pikkasen sylkee, eli kalamiehen liimaa ja kiristetään se tähän lukkoon kiinni. Ja pitää varmasti. Nyt kun meillä on täällä pikalukko kiinnitetty, me laitetaan itse viehe. Elikkä pistetään jasu pystypilkki. Tuodaan pikalukko tähän hollille ja se ei ole mitään muuta kuin napsauttaa kiinni. Se on niin sanottu kiapsautettava malli. Ja se on sitten helppo siitä irrottaa ihan käden käänteessä. Eli pistetään hollille ja irti ja takaisin. Ja kalastuksessa se ei pääse tippumaan, koska se on sitten tämä kärki vastaväärä, niin se pysyy hyvin kiinni. Eli nyt meillä on niin sanotusti pilkkisetti valmiina. Ja me voidaan, kun ei kalasteta, niin pistää tähän ensimmäisen siimalenkin tähän rautakoloon. Ei laiteta tänne lenkin sisälle, vaan tänne varteen, niin silloin se ei naarmuta. Ja kiristetään se tähän hollille. Täältä saadaan sitten jarru säädettyä tiukalle, niin nyt meillä on kompakti paketti. Eli nyt me ollaan niin sanottu pilkki valmis. No, ennen kuin mennään jäille, niin mitäs muuta me tarvitaan? Totta kai, kun jäille mennään ja on talvi, niin lämmintä vaatetta päälle. Pakkassaappaat on hyvä kaveri, varsinkin kun on kylmiä päiviä ja nämä pitää myös vettä. Siellä on monesti sitten lumen alla ennen jäätä sohjoa ja loskaa ja vettä, niin ne pitää sitten jalat lämpimänä.
jäänaskalit pitää ottaa ehdottomasti mukaan, koska se on halvi henkivakuutus. Jos putoo, niin saa sitten naskaleilla tota jäästä hyvän otteen. Sitten me tarvitaan, ennen kuin me saadaan tämä pilkki sinne jään alle, niin me tarvitaan jääkaira. Ja tällä me sitten tehdään reikä jäähä. Ja tota, jos joku haluaa sitten ottaa siitä avannosta vielä sohjo pois, niin sohjokauha on hyvä kaveri siellä jäällä. Ja joku miettii, että minkälaisia käsineitä pilkkijät käyttää, niin yksi parhaista on ihan kunnon rukkane, sillä pilkitään ja sitten kun kala tulee, niin se on helppo heittää pois. Tai sitten käytetään tota jonkun verran kynsikkäitä, missä on sormenpäät vapaana, eli käsi pysyy lämpimänä. Sitten kun sormet alkaa jäätää, niin se voi lyödä tämän isomman rukkasen siihen päälle. Mutta pikimmittä puheitta, nyt lähdetään jäälle. Katsotaan ihan niin kuin oikeasti, mitä tehdään, kun avanto on kairattu. Ja sen jälkeen käydään kalastustekniikat läpi. Katsotaan, saadaan me joku onnistuminen ja loppuun vielä fiilistelykuvat. Ei muuta kuin kireitä siimoja sun tuleville kalareissulle ja pysytään kuulolla. No niin, morjesta. Tervetuloa kuhapilkkikurssille. Että tässä nyt ollaan aamulla lähdössä ja mietitään vähän, että mistä tämmöiseltä järveltä voisi kuhaa löytyä. Eli tämä on aika syvä järvi. Täällä on paljon kuoretta. Elikkä täällä koitetaan hakea sitä kuhaa tuommoista, sanotaan 10-15 metrin vedestä. Ja semmoista suht loivista penkoista, ei jyrkkiä penkkoja, että se on, talvehtii usein semmoisissa paikoissa. Ja sitten kun mennään matalampiin järviin, missä vettä on 4-6 metriä, niin silloin usein semmoiset tasaiset 5 metrin veden tasanteet on semmoisia talvehtimispaikkoja. Että ne on hyviä käyrä ja samaten merellä kun käy, niin siellä on vähän sama juttu, että ei tarvitse valtavan syvissä vesissä yleensä kalastaa, että se kala löytyy yleensä semmoista tasaisilta, usein savipohjilta, niin semmoista ihan 3-6 metriä vedestä. Lähdetään liikkeelle ja kun ollaan kuhapilkillä ja yleensäkin pilkillä, niin ei mitään valtavaa tavaramäärää tarvi. Että meillä on reppu, jakkara, kaira, pilkki. Pilkkivapoja muutama ja pilkkejä, että niillä pärjätään kyllä päivä. Ruvetaan olemaan pelipaikoilla, niin tämä tekee ensimmäinen reikä ja ruvetaan katsomaan, että löydettäisikö me jotain. Että toi ihan tämmöinen perus, mulla on nyt 5-tuumainen tässä, että toi siitä tulee vielä semmoinen 4-5 kilon väliin oleva kala ylös, mutta jos haluaa varmistaa, niin voi käyttää 6-8 tuumankin, jos haluaa varmistaa, että tulee kaikki isotkin kalat ylös. Mutta tosiaan mä tykkään tämmöstä vähän pienemmästä kairasta jostain syystä. Aina kairata pystyy tuollain, että jos se jää makaan tuohon jäälle ja sattuu vaikka kaatuu, niin siinä voi tapahtua ikäviä, että aina kairaa sen pystyy. Ja nyt esitellään tässä tämä meidän kuhapilkkisetti. Elikkä on tietysti pilkki, jasu pystypilkki värikoukku alla. Ja sitten on 0,30 monofiili, että mä tykkään käyttää monofiilia, en punottua, se vähän joustaa ja mulla ainakin karkuutukset on vähentynyt, käyttää monofiilia. Sitten vapa on aika jäykkä, että saadaan lyötyä kuhalle kunnon vastaisku. Sitten on tietysti kela, että kelahan nyt on että tää on käytännössä vaan siimavarasto tässä, että toi kun lasketaan pilkkiä ja nostetaan, niin ensin se täältä vedetään ja lasketaan alas. Ja sitten kun kala on kiinni, niin sitten vaan vedetään siimasta, ettei ruveta sählään kelan kanssa, että toi siinä menee ikä ja terveys. Ja sitten
Siinä on tässä tämmönen, tää kela on tämmönen vaakamalli, eli tästä voi ottaa tällään kiinni. Eli kun lyödään kuhalle vastaisku, se täytyy olla aika hyvä, niin toi kela ei pääse pyörähtään yhtään, että se ei anna yhtään perään. Sitten niin mietitään vähän, että miten tämmöisen paikan voi löytää, niin sitten on tietysti, että on pohjakartat, että joko puhelimeen karttaohjelma, josta pääsee näkeen sijainnin ja pohjan muodon. Ja siitä haetaan semmoinen syvänne, ja siitä mistä penkareuna lähtee nousemaan pikkuhiljaa, niin siitä ruvetaan hakemaan. Et mulla tietysti on, että nämä on tuttuja vesiä, niin mä vaan kävelen suoraan näillä paikoille, että mun ei tarvitse enää mitään ohjelmia katsoa. Mutta sitten vaan ruvetaan pilkkiin, eli lasketaan vähän sen verran pakkasta, että se jäätyy. Eli tässä on semmoinen 13 metriä vettä. Niin se hetken kestää ennen kuin me saadaan toi pilkki tonne pohjaan. Ja lasketaan niin kauan, että se on siellä pohjassa, eli toi siima löytyy. Tässä on aika paljon virtausta tässä kohtaa, eli siima menee aika vinoon tonne jään alle. Ja se juuri sit kerää sitä ravintokalaa tähän. Eli nyt me löydettiin pohja, niin nyt siima kiristy, eli nyt se on just irti pohjasta. Nyt mä nostan semmosen ehkä puoli metriä pohjasta sen irti. Eli suurin piirtein noin. Ja nyt kokeillaan heti että jos siinä saa kala ja palla, niin koitetaan väristää. Tapahdu, niin sitten voi tehdä aina välillä tämmöisiä korkeita houkutusvetoja. Kyllä se pilkki leijuu tuonne sivulle ja palaa sieltä sitten pikkuhiljaa takaisin tuohon reijän alle. Voi välillä hiljaa nostaa samalla väristää. Laskee taas takaisin. Ja täällä on semmoinen kokemus täällä, kun syvissä vesissä kalastaa, niin se saa olla aika lähellä, että se puoli metriä sieltä pohjasta on aika hyvä että ne ei tahdo nousta kovin ylös. Sitten taas kun pilkitään matalissa vesissä, niin mä pidän semmoisen metrinkin irti pohjasta sitä pilkkiä. Ja tää on semmoista vähän pitkäjänteistä puuhaa, että ei parane ihan heti antaa peräksi. Tässä saattaa joutua kauankin hakemaan ja istuskeleen, että löytää kalaa. Mä yleensä teen vähän jatkuvasti tämmöistä pientä liikettä, että ei juurikaan jätä sitä ihan tuonne vaan paikalleen, että se harvon tulee sitä hakee, jos se vaan siinä paikallaan köllöttelee. Sitten tosiaan jos tuntee, että toi tulee kuhatälli, sitä ei voi olla huomaamatta, että se tuntuu ihan niin kuin joku löisi vasaralla tuonne pilkkiin, niin sit tehdään oikein sellainen kunnollinen vastaisku, että toi kuha on erittäin kovaleukainen kala ja se ei tahdo tarttua, jos sitä vaan rupeaa siitä nostaa, että heti lyö kunnolla leuoille, että se tarttuu ne koukut sinne leukaan. Tässäkin on kuoretta talvehtii täällä syvänteissä ja sekin aktiivisena päivinä ne kuhat kiertelee tässä montun reunoja ja jahtaa niitä kuoreita, ja aina kun sit osuu semmoiseen aktiiviseen
välillä saattaa reagoida siihen, että nyt se lähtee karkuun se pikkukala ja ampuu tuolta pohjasta perään. Mitään valtavia liikkeitä ei kannata tehdä, että yleensä se on, että mä teen silloin tällöin aina tämmöisen ison vedon. Ja sitten tämmöistä 5 sentin aika terävää liikettä, niin se on kokemuksen mukaan osoittautunut aika toimivaksi. Syvällä. Ei taida ihan olla. Ja viitti ruveta mitään. Heippa. No niin. Tosiaan niin siinä pari tärppiä oli, niin siinä parikymmentä minuuttia maltto olla. Tunsin, että siinä kävi kaloja, niin ajattelin, että tässä vaan vähän kytätään ja siinä kyllä liikkuu kaloja, että jos vaan tulisi vähän joku vähän vauraampi, mutta kokeillaan. Joo. Vähän tuommoinen pienempi kuha. Ja takaisin. No joo, tuossa vuosien mittaan kaikenlaista tapahtunut, niin jotakin jäänyt mieleen. Mä kerran oli nyt pari vuotta aikaa ja olin ihan ahven pilkillä ja ei oikein meinannut löytyä, niin ajattelin, että lähden vähäksi aikaa kuhaa koittaa. Mulla oli 4 tuuman kaira, eli aika pieni reikä tuli ja tuhannen tulimaista löysinkin kuhaparve ja siitä tuli semmosia hyviä kaloja, yli 50 senttisiä, että isoin oli 78 senttinen, se vielä tuli siitä just siitä reiästä. Sitten pamautti semmoinen, että mä sain sen tuohon reikään sillä, että vähän nokka vahtui siihen. Ja mä nyt arvioin tuossa jään alla, että se saattoi olla semmoinen 7 kala. Ja no, mä yritin tehdä vähän isompaa reikää viereen ja otin haalarin pois ja kyljelleni tuohon ja koukin kädellä sitä sieltä. Ja siinä oli pari ukkoa pilkillä vähän kauempana, niin se tuli katsoa, että mitä mä siellä oikein teen. Ja no, ei, kyllä mä sen siinä sähläsin sitten siivon poikki ja se pääsi, mutta se on jäänyt kyllä mieleen, kun se seisoi kuin sotilas tuossa jään alla, että siinä, että kun lähtee kuha pilkille, niin ehkä kannattaa vähän isompaa kairaa kuskata mukanaan, että sitten ne elämänkalatkin tulisi ylös. Että